Joo, Maken kanssa tultiin nyt lenkille, kun oli tylsää kotona. Katsotaan, jos taas löytyisi jotain kiinnostavaa, kun nyt on löytynyt karhunrauta ja roskiksi ja kaikkea. No mut, tossa olisi nyt eka tommonen kiinnostava juttu. Tommonen kiipeilykelin. Kokeillaan sitä. Onkohan tää ihan kestävää? Mun mielestä kokeillaan sitä. Onks nää ruuvit ihan kyllä? On niin. Tässä varmaan pitäis jotenkin mennä näin. Ai vittu, mun jalka vinähti. Make hei. Mä kuolen nyt. Nyt mä menen kurkkimaan ikkunoitten taakse. Jokese, tää on nyt hyvin vihainen. Katsotaan. Toivon mukaan se ei huomaa meitä.